Luin sinun kirjastasi kokemuksen sellaisen tapahtuman, jossa sä kerroit, että sä kävit taivaassa. Kerrotko siitä jotakin? Niin, tähän oli semmoinen kokemus, että... Liittyykö se tähän kutsuun? Kyllä, kyllähän se liittyy aina. Kaikkihan elämässä niin. Jumala johdantaa juontaa niin, että hänen tarkoituksessa on, että hänen tahtonsa saisi tapahtua. Joo, mä itse asiassa ajattelin, että mä olisin lähtenyt siihen liikunnan pariin ja oli Turun tyttölysyössä oli liikunnanopettajan virka ja mä olisin päässyt siihen virkaan. Tämä oli sen jälkeen, kun Matti tämä oli se, niin ja mä olin käynyt Israelissa ja näin. Mä hain sitä paikkaa ja olin kertonut seurakunnassa. He halusivat siunata, mutta kun sitä oli niin nuoria semmoinen, että eihän mä nyt näiden kanssa, eihän mulla mitään. Että Markku sanoi näin, että hei, älähän nyt lähde, mene tuonne vaan ja aloitetaan tekemään Jeesukselle tätä työtä. Että tämä olisi tehokkaampaa. Hän oli viisas. Hän oli viisas ja hän on edelleenkin sitä. Mä halusin näin ja mä teen tietoisen ratkaisun ja menin kerron ja annan itseni, että palvelen ja mä ollaan palveltu. Helluntai-seurakuntaa Turussa ja tätä maata. Nämä monet vuodet. Tuhansia ihmisiä me ollaan siunattu tässä maassa. Kyllä. Väsyksiin, mä ihan väsyksiin asti. Kyllä. Niin kerrotko vielä siitä taivassa käymistä? Oi, täytyy ihan palautua siihen, että... Niin, tämähän oli niitä vuosia, kun mä olin kotona. Ja Noora oli vielä pieni tyttö. Ja mullahan oli tämä keuhkovamma, on synnynnäinen vika. Ja siihenhän liittyy nämä monet muut sydänjutut. Se oli yksi aamu, kun tyttäreni lähti kouluun. Mä kuulin kohan iloisesti. Kuulin, että äiti, nyt mä menen ja ovi kolahti. Ja mä yritän lähteä Nooraa sille suukottamaan vielä. Siihen kaikki poikki, katkesi filmi. Ja mä löysin itteni ihan taivaan portilta. Mä olin kuin pieni tyttö, mä olin semmoinen valtavalla portilla, jos oli taivaan kaari. Enkeli oli siellä toisella puolella, sitä ei pysty kuvaamaan. Ja siellä mä olin ihan niin kuin alaston pieni lapsi. Ja mä rupesin itkemään, että enhän mä pääse tuosta portista, kun mä luettelin, että onhan mä tehnyt vanhusten työtä. Kaikki elämän muodot. Mä huomasin, että mullahan ei asua. Ja mä aloin itkemään siinä. Niin mä kuulin, kun Jeesus tuli siihen ja sanoi, Aili, älä itke. Että Jeesuksen, Kristuksen veriuhrin kautta sinulle annetaan asua. Ja mä, ei siitä tullut sitä, että pannaan joku puku, se vaan semmoinen valo tuli, joka meni niin kuin läpi. Minulle tuli asu ja mut vietiin siihen valtavaan ihanaan saliin. Ja mä en pysty niitä mittasuhteita kuvaamaan, koska se on jotakin semmoista, ei niihin ole verbaalisesti semmoista kieltä. Mutta sydän tuntee ja tietää sen, kun taivas on aina läsnä. Siellä niin tuhansien enkelien läsnäolossa, siinä ylistyksessä. Pieni käden liikekin sai taivaan teoksi väräjämään siitä ilosta. Mä seison pieni lapsi, mä kysyn siinä, että mitä tämä on. Sieltä juoksee semmoinen kuin pieni poika, Natanai, noin 5-vuotias, että juo Aili tämä vesi virtaa Jumalan ja Karissa valtaistuimesta. Mä tajusin, että se on Natanai. Mä join sen veden, mä tulin kuule aivan... Siihen yhteneväksi siihen samaan harmoniaan ja näiden enkeleiden kanssa. Sitten siellä tapahtui silleen, että yhtäkkiä tuli täyspysäys, äänettömyys. Mä seurasin, että mitä tää on? Serafi, enkeli, ne oli kaikki Jumalan edessä, tiedätkö? Aivan valkoisenaan kuule hiljaisuus, pysähdys. Äänettömyys, joka kesti. Sitten se... Lakkas ja yhtäkkiä taas se valtava riemu ja ylistys alkoi, että mitä täällä laitetaan? Morsiamen juhlia, hääjuhlaa. Mä ymmärsin, että seurakuntaa valmistetaan Karitsan häihin. Oli valtavat seremoniat, jotka siellä tehdään taivaassa. Ja näitä mä katson ja mulle tuotiin asioita, joita Jumala antoi mun tietää, että mä en saa puhua näitä kaikkea. Mutta sanottiin näin, kun mä menin sitten...
siihen tavallaan Jeesuksen kanssa semmoiselle, että Jumala toi mut semmoisen paikkaan, että mun alettiin katsoa kansa, joka pimeydessä vaeltaa kuoleman varjon laakson maassa, näkee valkeudelle, mikä se oli. Oliko se Jesaja 9? Joo, 9. Ja tota, siinä mun ylle lankesi taas, mä katson, kun maapallo nostettiin sieltä Jumalan kädelle, ja se oli siinä yhdessä kädessä. Mä katson sitä, enhän mä ajatellut, että mä oon samasta maasta, koska ei mulla ollut ajatusta, mä oon tuolta tullut. Mä katson näin ihmisiä siellä, ja mulle toitiin erikoisesti uskovien ryhmä. Ne oli pieniä, pikkuristit harteilla, ne potkivat ja tappelivat toinen, menivät eteenpäin. Siellä mä kävin väitteen, mä sanoin, Jeesus, ei nämä ole sinun omias. 3 kertaa. Ja Jeesus sanoi, Aili, ne ovat minun rakkaita ja minun valittujani. Mutta kun he eivät tunne minun täydellistä rakkautta, niin he eivät voi vaeltaa tässä rakkaudessa. Siinä mulle sanottiin, minä lähetän sinut. Sinun tehtäväsi on kertoa iankaikkisesta elämästä, valosta, kirkkaudesta ja ennen kaikkea sitä rakkaudesta ja sovituksesta. Stempattiin taivaasta suoraan alas. Kerro vähän, miltä Jeesus näytti. Voi, siis eihän siihen ole sanoja. Ei siihen ole sanoja, se siis niin ihana. Eihän ihmisen silmät edes kestä. Mä jossakin lapsuuden unissa näin kyllä palautui mieleen tuossa Jeesuksen silmät. Ja näin Jeesuksen toisen tulemuksenkin, kun mä olin 5-vuotias. Jäi kertomatta. Ja mä huusin mummille, tule katsomaan, kuka tuolta tulee enkeleiden kanssa ja valtavat kirkkaat. Jeesuksen silmät, kun ne tuli minua kohden siinä lapsuudessa, muistan se sama ilo, rakkaus ja se kirkkaus, kun se oli siellä. Ja siellä mulle annettiin tehtäväksi julistaa evankeliumia köyhille. Käskettiin parantaa sairaita, herättää kuolleita. Ja Jumala sitä hän antaa kaiken voitelun ja armoituksen. Eihän siinä muuta ollut, mutta takas. Mä olin enkelin sylissä itäiseltä portilta, kun mä lennettiin. Estä, ehkä noin 70-80 metriä pitkä enkeli. Kuvittele puku, joka viitaa liepet, menee pilviä pitkin. Mä pieni lapsi oli siellä sylissä, mutta tuotiin takas siihen huoneeseen. Ja mä seison siinä, onko mä elossa kuollut. 3 vuorokautta mä olin niin, että mä sanoin Markulle, että mun piti pitää pöydästä kiinni. Mä olin niin, että se oli semmoista, ei ihmisen anatomia ja fysiikka kestä semmoista kirkkautta. Mä lähden ilmaa tälle. Jumala sanoi, älä tästä vielä puhu. Pidä se muutama vuosi, kun sinä lähdet. Sä teet, kerro sitten tästä, mitä mä oon sulle antanut. Vaikea oli pidättää sitä todistusta. Kyllä, varmasti. No sitten sinä lähit kertomaan evankeliumia Suomessa. Miten sinun ties sitten johti ulkomaille? No tietenkin aktiivinen seurakuntatyö ja yhteys. Siis aamusta iltaan kotimme palveli rukouspaikkana. Minähän jouduin jo piilottautumaan meidän kotirauhanrikkoon. Ihmiset tuli parvekkeiden takaa. Ne tuli meidän omakotitalon peräkautta, ajavat taksilla ympäri maata. Mähän olin ihan pulassa, mä yritin ohjata vähän helluntaiseurakunta. Onko siltä ajalta joku erityinen tommonen ihme, muistatko? Siellä oli eräs nainen, joka oli semmoisessa koomatilassa ollut pitkään, että hänen odotettiin poistuvaa ihan täydellisesti. Ja hänen miehensä sitten yksi kerta soittaa ja pyytää rukousta, ja me yritettiin rukoilla ja jonkun todistuksen puhelimessakin annoin, ja siellä hän tulee sitten kukkalähetys, että miksi tuommoinen kukkalähetys, että mikä kiitos tämä on, ja oltiin ihan pihalla. Me saatiin kuulla, että tämä nainen, joka oli ollut siellä sairaalassa, siinä koomassa, hän oli kuullut, kun mä olin seissut hänen vuoteen vieressä ja kysyi, että haluatko antaa elämän Jeesukselle. Mä oon esitellyt, että mä oon Aili Heino, että haluaisitko tulla usko ja antaa elämän Jeesukselle. Mä sanoin, että en mä missään Oulussa ole, kyllä mä oon oltu kotona. Kyllä. Mä sanoin, että kyllä minä olen ja ollaan rukoiltu. Mä sanoin, että Jeesus tuli ja hän uudesti syntyi siellä sairaalassa. Hän nousi ylös sieltä, että heti hakekaa semmoinen henkilö kuin Aili Heinonen Suomessa. Se oli, eihän he olleet missään seurakuntayhteydessä, kukaan neuvonut heitä. Näinhän Jumala toimi. Näin alkoi tapahtuma. Lapsia parani.
synnynnäisesi rampoa ja me nähtiin ihan joka päivä tämmöisiä. Mm. Lapset toi pikku puujansa meille, koipi poikki. Ei ehditty rukoilla, kun pupu lähti jo loikkimaan. Ai. Ja täällä oli semmoisia arkipäiväihmeitä meillä. No semmoinen henkilökohtainen kysymys. Tunnetko sinä silloin, kun Jumalan tällainen ihme tapahtuu? Saatko sä jonkun uskon, erityisen uskon otteen siihen? Tunnetko sä jotakin väristyksiä, jotakin voimavaikutuksia en, vai miten? En mitään. Jos sä kysyt tämän tunnetason, mä kuoletan kaiken, koska jos sä kysyt mun tunteita, mä en voi palvella. Mä oon niin tunneihminen, että mun on sitoututtava vaan sanaan, kirjoitettu on. Mä pitäydyn vaan sanassa. Mä en anna tunteiden ohjata, koska mä tiedän, että mä oon heti metsässä. Mä pitäydyn sanassa. Kyllä. Sanotko jotakin tämän päivän uskoville, kun sinut lähetettiin puhumaan uskoville seurakunnalle, niin mitä sinä sanoisit nyt tänä päivänä tämän päivän seurakunnille, tämän päivän uskoville kristityille ihmisille Suomessa? Voi. Mä sanoisin, että älkää pidättäkö. Nyt ei enää ole aika pidättää. Menkää täysillä, tehdään parannusta kaikenlaisen höpötyksistä. Mennään täysillä ja pitäydytään sanansa, kirjoitettu on. Että ei vetäydytä tunteiden ja ajatusten kanssa ja omien spekulaatioiden kanssa. Pitäydytään siinä alkuperäisessä tekstissä. Kirjoitettu on. Ja se, että jos lähdetään soveltamaan tätä, sehän ei onnistu. Mä oon sanonut, että mitkä on minun kriteerit seurakunnissa, että minua ei kannata kutsua, jos te ette itse usko siihen kirjaan, josta te puhutte. Mm-hmm. Älkää pyytäkö minua sitten, kuluttako minua turhaa, minä en tule. Että kyllä se vaatii semmoisen selkeän kannanoton ja asenteen, että palvellaan Herraa yhdessä, käsi kädessä. Koetko, että Jeesuksen paluu on lähellä? Sehän on lähempänä, kun me osataan ajatella. Siis ihan, mä oon ihan viimeisenä päivinä, siis kun ajatellaan, mitä Jumala siis vuoden sisällä on tehnyt, ajatellaan tätä rytmin sykettä. Sykli koko aika käy. Me ajatellaan näin, että no sitten, mutta Jeesuksen tulo, ainahan se on lähempänä kuin koskaan. Mm. Siis me katsotaan näitä maailman viimeisiä lopun ajan merkkejä. Mä oon itse sitoutunut Jeesuksen kanssa niin sanotusti 7-vuoden ohjelmaa, käsikirjoituksen. Ihan sen sykkeen takia, että mä tiedän, missä mennään, koska Jumalan lapset ei tarvitse olla jälkijunassa, vaan vähän edellä siellä. Mä näen, että jos seurakunta kadottaa näyn hengellisestä työstä, siellä on se ei ole kykeneväinen yhteistyöhön, se on aika heikolla jäi, pelottavaa ihan. Tosi pelottavaa. Hirvittävää. Mä oon ihan peloissani Suomen takia. Suomen kansan hengellisestä tilasta. Todella kauhuissa. Ja myös itsestäni. Ja huomaat, miten se ehkä minun analysoida mun persoonani vaikuttaa. Mä oon tullut kovaksi. Ehkä mä vetäydyn pois niin kova ja kylmä tämä. Ei, näin kova ja kylmä maa voi olla kuin Suomi. Siis älyttömän kylmä. Siis se rakkaudettomuus ja uskonto on vahvana ja tämmöinen teologinen tieto, siis sehän on lisännyt, onhan se on tullut selkeäksi vahvaksi, mutta se sydämen lämpö ja se yksinkertaisuus, niin. Kyllä. Se käsi. Kyllä. Tästä asiasta olisi varmasti... Mun ajatus. Just joo, varmasti voitaisiin keskustella vaikka kuinka pitkään. Pitkään tämä on hyvin mielenkiintoinen tämä just tämä lopun ajan seurakunnan tila ja jotenkin se hätä, mikä itselläkin on seurakunnasta, niin se on syvä semmoinen huolestuneisuus, että kun tuntuu niin kuin, että uskovat ei ymmärrä sitä, että kuinka meidän on puhdistauduttava, valmistauduttava Jeesuksen paluuseen. Kyllä se selkeästi näkyy se, että mikä on seurakunnan tila. Niin kuin siellä Johannes, kun se lähettää näitä kirjeitä eri seurakunnille, kyllä hän näki sen tilan. Mm. Mä oon ihan oikeasti sydämessäni huolissani, että
että Jumala, jos sä haluat, kyllä mä haluan kertoa ja käydä näin vielä ja rukoilla, mutta se, jos ihmiset on niin kyllästyneitä, että joo, eihän Jeesus nyt parane, ja tuolla ne taas höpöttelee, ja on semmoinen ilmapiiri, että no älkää nyt tulko vaan tänne, että me saadaan täällä olla, menkää muualle. Heillä on oma, niin sanottu omat pulinat ja juhlat täällä. En minä tiedä, mitä ne juhlii. En ne ainakaan Jeesusta juhli, mun mielestä. Uskotko, että Suomeen tulee vielä herätys? Sehän on ratkaisu. Seurakunta päättää, ja missä yksi tai kaksi on koolla. Siis mehän tehdään ne päätökset. Jumalahan antaa vallan meille päättää. Eihän tee mitään väkisin. Mä ymmärrän, jos minulle Jumala olisi tehnyt joku väkivaltaisen riston, mä en ikinä antautuisi tähän työhön. Mä tiedän, Jumala ei käyttänyt valtaansa väärin minua kohta. Mä teen sen päätöksen, mä palvelen Herraa koko aika loppuun asti ajattelematta, mitä hyvää minä itse saan siitä määrätietoisesti. Ja kun mä löydän henkilöitä, joilla on sama kutsumus ja näky, mä annan kättä. Terve vaan, että jatketaan tätä työtä. Se on hieno juttu. Se on sitoumus. Mä näen, jos seurakunta sitoutuu, se tekee jo siinä ratkaisun. Mutta ei, yksin ei voi kukaan kovin pitkälle hillua täällä. Kyllä. Ihan tässä lopuksi vielä, Aili, mä pyytäisin, että sinä rukoilisit Suomen kansan puolesta rukouksen. Kiitos. Nyt mä ajettiin tänne päin, niin mä tulin tänne, niin mulla oli erittäin vahvasti se kertomus Koivu ja tähti. Onko se? Joo, minulle hyvin rakas kertomus. Ja jotenkin musta tuntui, että mä tuun niin ihan eri valtiosta ja mä itkin tämän maan puolesta. Rukoillaan. Rakas taivaallinen Isä, Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä me pyydetään, että ilmesty tässä maassa niin, että sinun sanasi, ihmeet ja merkit saavat tapahtua Jeesuksen Kristuksen nimen ja maahanvuotaneen veren kautta. Anna sinun seurakuntasi kasvaa, vahvistua ja rakentua. Anna rohkeutta ja armolahjojasi. Tee mitä ikinä tahdot. Me antaudutaan, sitoudutaan Kristukseen Jeesukseen ja lupaudutaan palvelemaan häntä. Ja siinä uskossa ja sanassa, Herra, me pitäydymme ja me näemme, mitä sinä, Herra, teet tässä maassa. Otetaan kaikki se, mikä kuuluu Jumalalle. Tehdään työ yhdessä. Eikä pidätetä. Herra, anna rakkauden kasvaa meidän sydämessä niin, että me ojentaudumme eteenpäin ja menemme eteenpäin. Että me kysy, mitä hyvää me tästä saa. Me halutaan siunata Suomen maata, rukoilla kaikkien johtajien puolesta, siunata maamme presidenttiä Tarja Halosta, eduskuntaa, hallitusta, tekemään päätöksiä tässä maassa, niin että sinun tahtosi saa tapahtua. Ja me kieltäydymme vastaan ottamasta sellaista, mikä ei ole kirjoitettu sinun sanasi. Kiitämme, että sinun siunauksesi on täällä Suomessa ja kaikkialla maailmassa ennen sinun tulemustasi. Aamen. Aamen. Minä kiitän sinua, Aili, tästä haastattelusta ja toivotan sinulle oikein runsasta Jumalan siunausta, missä ikinä liikutkin. Kiitos.